Oho. Jätkähän kurvas aika hurjasti. Hyvä. Mitä sanoit? Äsken joku mopo osaa mun, tai meni tohon mun jalka-eteen tähän. Ai. Tälle. Joo. Tälle. Olisiko se ollut jalkatappi? Joo. Mutta aika kovaa tuli tuohon kurviin, oikein rapaa lenti. Niin. Menikö vähän liian kovaa jopa? Ei. Okei. No jatketaanko matkaa? Joo. Ja sitten... Niin. Kihniön safari jatkuu. Niin. Ja sitten vielä, niin pääsin vielä pysähtymään. Hyvä. Niin kaatuvasta paikalla. Niin. Okei.